Se on maaherra Kontulahti tässä, hyvää päivää. No morjes, mitäs maaherra? Tarkistelen vaan sitä iltapäiväistä sillanvihkimisprosessia, että onhan siellä kaikki kunnossa, että ei ole se lakko levinnyt sinne teidän siltatyömaalle. Kuule maaherra, se on semmonen pieni ihan tukelakko, ei se täällä ryöstäydy mihinkään, mä pistän pieni pantiksi. Hyvä. Loistavaa. No me tulemme sitten oikein mielellämme tuossa iltapäivällä ja tehän ymmärrätte varmaan, että kaiken pitää mennä oikein hyvin. Täältä on tulossa kuvausryhmä ja vaalitkin tuossa koputtavat jo ovelle. Niin, että pääsehän siitä varmasti yli siitä sillasta. Kuule, sun on maaherra isommakin murheita, älä sä siitä huolta kanna, kyllä me ylitse päästä. Soitellaan. Morjes. Niin, yksi asia vielä, että onhan siellä sellainen puhujapönttö ja sellainen nauha, joka sitten katkaistaan, kun silta vihitään. Kuule, älä sä tommosesta murheita kanna, kyllä mä sinne pömpelihommaa ja nauhat. Muuten tarvisikseen saksekin. Hyvä huomio. Kyllä, sellaisiahan siinä tarvitaan niissä hommissa. Hei, mulla on tuossa peireillä tommoset punaiset viskasset, kai ne käy. Soitellaan ja palaillaan. Morjens. Eihän täällä ole tehty mitään. Lakko. Tekö olette tämän siltatyömaan vastaava esimies? Kouhia. Kontulahti. Terve, kuule, tässä on kaikki valmiina, nauhat kuule ja saksat niinku sovittiin ja pönttö tossa noin, ei muuta kuin ala palaa vaan. Eihän tässä ole mitään siltaa. Eihän tästä pääse yli. Pääsee. VPK sammakkomies justiin meni tuosta kaupungille sanoa, että hakee pulloihin lisää happea. Kyllä tästä... Minä lähden tästä nyt pois, mutta te kuulette tästä asiasta vielä. Hei. Älä nyt hermoille, katsotaan ihan rauhaksi. Mutta tästä kato tämmönen mukaan, ota tuo Mersun takapenkillä vähän siipaletta siitä, kato se on ihan pakkasta tämmöstä ihan hyytelemästä, se on oikein hyvä rauhoitus. Oli se hyvä, että se lakko loppui, niin päästiin sisälle. Saatiin 6 tunnin työpäivä. Ja tupla palkalla. Mihinkä nekin rahat käyttää? Sehän se on saatanan se ainainen ongelma. Painat töitä koko ajan, niin missä välissä sä sitä rahaa käytät? Kattos kuka tuli. Se on satelliittihelvetin pääperkele. Se ei leno. Kouhia. Se tulee nyt! Mitähän asiaa sillä? Se on vain helvetin tärkeää asiaa taas. Hiljaa! Herra maaherra, teidänhän piti täällä vihkiä silta käyttöön, mutta silta ei ole vielä lainkaan edes valmis. Kuinka tämä mahtaa vaikuttaa teidän eduskuntavaalikampanjaanne? Minä en nyt kommentoi tätä tilannetta millään tavalla. Mutta siltahankkeeseen on saatu tärvättyä jo peräti 9 miljardia markkaa veronmaksajien rahoja. Tämä ei voi olla vaikuttamatta teidän virkakautenne loppukuukausiin. Niin, kuten sanoin, niin minä en nyt anna minkäänlaista kommenttia. Kiitos. Kuinka paha imagotappio tämä teille on? Mä olen tosi pahoillani, kiitos. Mistä tässä kohutussa siltahankkeessa oikein on kysymys? Saatana tiedä mistään. No ne toiset miehet, jotka päättää. Se tästä puuttuisikin vielä, jos meidän annettaisiin päättääkin. Jos mä saisin päättää, niin mä lähtisin kotiin. Me vaan tehdään tai emme tehdä, kun me ollaan lakossa. Lakkoko tämä nyt on kaiken hidastelun aiheuttanut? Kuule Liikka, kun yhdessä mennään ja yhteen tullaan, niin kaikki valmistuu aikanaan, että niin noin, kyllä tääkin silta näitä on purettu ja tehty, niin käytetään tätä vanhaa siltaa siihen asti, kunnes tää valmistuu. Kauhia televisiossa. Hiljaa nyt! Mutta kuinka ihmeessä tälle työmaalle on saatu tärvättyä jo 9 miljardia markkaa rahaa? Kuule tuossa on toinen silta kilometrin päässä, niin käytetään sitä ja sitten tota siltaa ja sähän oot tämmöllä lainbussilla liikkeelle, viekö noin jätkä kotiin? Mutta miten ihmeessä te luulette, että nyt 2 uuden asuntoalueen väestöryhmää pääsevät kulkemaan tästä ilman siltaa? Lopeta sä toi höyrääminen yli, ota säkin siivoa tästä vähän. Sä sitten saatana käydä parturissa kumppaninkin, ootte ihan karmeen näköisiä.